Syksyllä 1939 rakennusliike Sähtinen ja Tola Oy suunnitteli sarjatuotantoa betonisista valukartioista, jotka estäisivät betoniterästä painumasta kiinni muottilaudoitukseen. Jostain syystä piirustukseen tuli jonkin verran mittavirhettä. Valukartiot eivät sitten menneetkään kaupaksi. Valuille piti kuitenkin löytää käyttöä ja niitä tarjottiin talvisodan veteraanin vinkistä puolustusministeriölle hyökkäysvaunuesteiksi Salpalinjalle. Kaikki liikennevä betoni tarvittiin kuitenkin Salpalinjan korsujen valuihin, joten hyökkäysvaunuesteen materiaaliksi vaihdettiin graniitti. Oletko kyllästynyt etsimään kadonneita avaimiasi? Sinun on aika hankkia pala teräsbetonia muistuttamaan, mistä Salpalinjan hyökkäysvaunuesteet saivat alkunsa. Painosta ja terävistä särmistä tiedät ja tunnet avaimen peräsi varmasti olevan taskussa, eikä sinun tosiaankaan tarvitse hukata enää aikaa avaimien etsimiseen. Voit unohtaa pienet hankalat avaimenperät, jotka tuuli vie mennessään. Teräsbetoninen Salpalinja avaimenperä kestää paikoillaan vielä 10 poforin myrskyssä. Eikä tässä vielä kaikki. Kun teräsbetoninen avaimenperäsi putoaa veteen, voit takuu varmasti löytää sen putoamispaikalta. Toisin on tavallisten avaimenperien laita, jotka virta vie mennessään. Älä siis epäröi, vaan tule ostoksille Savonlinnan maakuntamuseon Riihisaareen. Teräsbetonista Salpalinja avaimenperää myydään kilohinnalla marraskuun alusta lähtien niin kauan kuin tavaraa riittää.